Tiedätkö, kuka hallitsee Helsinkiä? Joku Aleksanteri, Kyllä. joka varasti 3 omenaa Helsingissä. Kyllä. Joka pani 200 huoraa Tampereella. Kyllä. Mitä helvettiä? No niin, Alexander Stubb on kehittämässä jotain tyhmää laitetta, jolla voi tyydyttää koirien takapäin. Ihanko tosi? Sinun pitää mennä ja tuoda se laite minulle. Minä testaan sitä. Kokeilla. Mitä hemmettiä? Et sä voi testata tosta vaan, kun me ei tiedä mikä se on. Ole hiljaa. Tuo se laite ja sitten hae. Mene. Ja sitten tuo Alexander Stubb oikeuteen. Okei, mutta hetkinen. Miten sä kuvittelet, että mä tuon sen oikeuteen, kun mä oon niin läsken, mä en jaksa kantaa ketään, kun mä oon niin pieni kokoinen ja sä oot semmonen iso. Ole hiljaa. Sinä pystyt siihen, koska olet homo. Sillä on vaan pieni muna. Okei, no. Hei, nyt hiljaa siellä. Ottakaa kiinni, että saa. Otakaa kiinni, että sä. Hei, sun isä on edes. Mitä sä täällä? Poika, minä kävin kaupassa, toin sinulle vähän vihanneksia ja unohdit kotiin nämä sinun uudet seksilelusi, jotka ostin sinne viime viikolla. Että haluatko tulla ottamaan ne? Vähän viitti oikeesti. Tää oli niinku ihan pelkkä lelu. No mun turpa kiinni nyt on sun seksileluja tästä, teet kun sanoin, niin vedät niille kuitenkin käteen joka ilta. Tässä kuvassa sinä vedit käteen ensimmäisen kerran. Tässä sinä löyti ja tässä kohtaa vahingossa hyppäsi minun syliin, kun yritit yritit ottaa sinua kiinni, mutta ja no niin, nyt loppuu tämä. Joo, isä, miksi sä oot homo? En ole homo, minä olen vain kana. Ja olen syntynyt tämmöiseksi hyvin rasittavaksi, että onko siinä pakko mennä noitten sorsien mukaan hakea sitä Aleksanterin seksiasetta, joka pystyy, on. Mun on pakko. Muuten koko maailma tuhoutuu. Ja sit sunkin varmaan Aleksander kokee sitä asetta. Ei, mitä? Okei, nyt meni sinne. Niin, ymmärrätkö sä nyt? Homo. Joo, mä tiedän, mutta mun pitää mennä. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Miksi on faijaa homo? Se on hyvä kysymys. Homo. Vitu homo. Hei, anteeksi, mutta olisiko aikaa puhua mansikasta?